sanoit kai ehtiks se unohtua. Fuck sun opinion vaan no mä en pysty samaistua. Sä oot on the flight, mä oon on the flight. Päätin mennä Neptun kans mä tykkään olla high. Ja sä smokaa way too much, smokaa way too much. Mun ei tarvii tehdä tällä kans mä oon jo high on life. Crazy man. Paljon kello on? Okei. Me ollaan varmaan tunnin päästä Kuopiossa. Sitten me haetaan the drone. And sit kuinka kauan meillä kestää vielä? Siellä. Ainakin 3,5. Cool. Missä me ollaan? From Annecy, Annecy. So beautiful. It is what it is. Sano mulle näkemiin. Jos mä nyt lähtisin, niin saa mun perään lähtisin. Täs vaiheessa oot osa mua, yeah. Täs vaiheessa oot osa mua, girl. Täs vaiheessa oot osa mua. Täs vaiheessa oot osa mua, girl. Sano onks sä todellista vai just a dream? En voinut tietää, et oisit niin obsessed with me. Mä sanon kaivoissa, sano mulle näkemiin. Jos mä nyt lähtisin, niin saa mun perään lähtisin. Kato kuin... Mä en edes was considering to stop. Mä kelasin, should I go a bit more? Pitäisikö ajaa vielä enemmän? Bro. Ei, me saavuttiin 7:07. Pitkä matka. Now we're here. Me nukutaan tuntia. Ja sit me mennään kattoo milloin auringon nousee. Okay. Mikä tää paikan nimi tässä lähellä nää kalliot? Eikö se ollut joku Hiiden kallio tai joku tollanen? Tää on great. Haluatko sä? Voiks antaa mulle? Yeah, of course. With the milk, toi tulee olemaan hard. Thank you. Bro, what is blood doing? Bro, don't break it. Closed? Yes, en mä haluu, että tunne ikin loppuisi. Sä oot ainoa joka sama tunne, kaikki on hyvin. Sä haluut leffaan tai jollain, mä haluun leffasta jollain. Nää eri mielipiteet ei saa haittaa, jos mä oon vieläkin on jo fine. En haluu, että tää loppu ikinä, en haluu. Avaa toivonen kellot ei tikitä, haluun sua. Kun astun haaneeseen, tunnen kaikki katseet. Kun mä liikun stadissa, mä tunnen niiden katseet. Jos mä oon outside, vali on outside. Jos jotain haluu, mä tiedän, mä saan sen. Wait, what the fuck? Wait! What? How did this happen? It's all on video as well. What the fuck? So fucking cool. Help the boy out. Kotimaista erittäin hienoa uuden polven rap electro sound ja Palin ja Activen yhteisbiisi Velkaa sulle. Filming of it will take time and it's such a huge location. Mä sanon sen tälleen, this is like optimistic. Yeah. But any later than this will just mean we'll have less time to get these more shots. Now, this is a 10. Mä oon kirjoittanut sen aikaan. Paljon kello on? Kello on, äsken oli 5. Ja 7:05. Mennään nyt to the location. Hiljainen kanssa me mennään ekaiks niin? Good morning. And I wonder if you know
freezing with this outfit now, ja täällä on +3. Cold. No laitetaan tälle nämä vaatteet, sit me sytytetään se. Ja laitetaanko me niinku se facing them? Yeah, so tää näyttää niinku näin, mitä me on tuolla. Holy shit, this shit dangerous. What the? Oh my god! Oh! Me ollaan almost done. This is the last shot we do here. Ja super! Jonas. Let's go. Oikeesti? Yes. Mä oon tässä vielä 2 minuuttia sen jälkeen mä menen autoon, bro. I'm dying. 2 minuuttia then I'm gone. Sit mä voin työntää kaiken in your ass. Paljon paremman kuin sä. Mä katsoin taakse eikä tajunnut et hyvä seiso edessä. Koko mun life löysin väärin ihmisiä mut nyt se loppuu taas. Never mind, mä tuun löytää jonkun paljon paremman kuin sä. Miks sä haluut tietää ihan oikeesti asioita? Tajusin suhun voin luottaa. Ja et nää on oikeita asioita. Ota mulle mist on sydän on. Näen sun sielun siitä mist on silmät on. Rukoile for you I can't believe in God. Mulle riittää se etä. Ota mulle mist on sydän on. Näen sun sielun siitä mist on silmät on. Rukoile for you I can't believe in God. Mulle riittää se etä. Never mind, mä tuun löytää jonkun paljon paremman kuin sä. Mä katoin taakse enkä tajunnut et hyvä seiso edessä. Koko mun life löysin väärin ihmisiä mut nyt se loppuu taas. Never mind, mä tuun löytää jonkun paljon paremman kuin sä. Mikä tää oli? Closing shots. Day 2 of filming. Kello on 6.59. Me odotetaan Joonasta. Sitten me mennään kuvaan. Tänään me yritetään saada as much as we can, koska meillä on niin paljon shotteja vielä. Pitää toivoa, että on sumussa. Mut kato bro, toi kuu on jopa sumussa. Säätiedotukseen ei voi luottaa, muistakaa se. Sä et voi ikinä tai, kos pidän sut alive. Elät mun ajatuksissa, oot on my mind. Rehellisesti se on sä ja mä vastaan time. Sä et voi ikinä tai, kos pidän sut alive. Toivon et sä myös muistat mut kauniilla samalla tavalla. Niin kun mä muistan sut jätit hyviä arpia. Nyt taas katon sun perään sua sun punaista takia. Ehkä joku toinen päivä mut tänään en sua kadota. Toivon että sä kääntyisit ja kattoisit taakse. Me vastaan aika, se on meidän haaste. Mä pelkään hiljaisuutta, joka odottaa kotona. Mun tyhjä huone muistuttaa, äsken oltiin täällä molemmat. Mulla on
Bro, muutkin näyttää. Täytyisi olla hampuva L-hampuria. Se nice one. Quick review rated. Nyt tässä tilanteessa mulla oli kova nälkä. Mä sanon 8/10. Jos mä olisin sillä my normal headspace, mä antaisin ehkä 5. Mut tiiäks sä, tää oli honest annos, se oli se mitä mä tilasin, se on got it. Good morning. Kello on 7:52. Me ollaan vähän myöhässä kaikki. Vika shooting day. Tänään me myös lähdetään back. Elikkä meillä on vielä vähän shotteja to do. Me aloitetaan with the worst. No ei, mut I think we will get everything done as much as we can, right? So hard. Elät mun ajatuksissa, oot oma main. Rehellisesti se on sä ja mä vastaan time. Sä et voi ikinä tai, cause pidän sut alive. Toivon et sä myös muistat mut kauniin samalla tavalla. Ehkä joku toinen päivä, mutta aina en sua kadota. Miten se edelleen kusee? Ehkä joku toinen päivä, mutta enää en sua kadota. Nyt taas katon sun perään, suojaa sun punaista takia. Mä pelkään hiljaisuutta, joka odottaa kotona. Me saatiin kaikki done. Everything. Kaikki. Meillä on vähän shotteja, mitä meidän pitää tehdä studies. Muuten kaikki done. Crazy. Mä oon niin tired. Me kaikki ollaan tired. Mut tää oli worth it, bro. Tää oli legit worth it. Tää oli crazy experience, man. Crazy shit. Let's go, man. Musta tuntuu tää ei lopu ikin. On vielä niin paljon things that we should try. Istu mun päällä, susta tippuu hiki. Mä oon high on life ja kato mun head on in the sky. Bro, mun kengät on the worst. Mun jalat on... Mulla ei oo jalkoja.